Hei, Tori-sivun asiakaspalvelu. Tässä niin kuin kuvaus meidän kodista. Tuossa näkyy sellainen tilanne, että noi matot, mitä mulla on myynnissä, niin ne on niin kuin mulla kotona. Että mä oon itse tuonut lentorahdissa Iranista, kun olin matkalla, mutta en ole missään nimessä yritysmyyjä. Ne on niin ihan meidän kodissa ja mulla on 2 erityislasta, jotka likastavat ja tekevät paljon sotkoja, eli meillä pitäisi olla aina mattoja saatavana. Et sen takia mä oon ostanut muutama kappale enemmän, mutta siinä mielessä jos joku haluaa ostaa minulta, niin kuin mä myyn. Eli kyseessä on meidän omassa käytössä olevia ja lentorahdessa tuotu, eli ne on käytännössä ihan olen henkilömyyjä, et en ole yritysmyyjä. Et toivon sen perusteella voin ilmoittaa matot teidän Torin sivuilla, koska mun mielestäni en ole harrastamassa yritysmyynti. Syy miksi kuvat otettu siitä myyntiliikeistä, kun ilmoittanut, koska ne on, kuten näkyy, uudet avaamattomassa pakkauksessa, eli on pakko ottaa kuvia sieltä myymälästä. Kiitos, hei!